Turvallisuus on kaukana silloin, kun käsitellään tällaista Thermel-termostaattia. Varkautelainen Jukka Meklin lähetti meille tämän termostaatin, jonka hän löysi lastenhuoneen lämpöpatterista. Tämä termostaatti on hengenvaarallinen. Niin, tämmöinen sähkölaite, tämä on vaarallinen. Ja sähköiskun vaara, välitön vaara on olemassa. Täällä löytyy koskettimet, joista voi saada sähköisku, mikä voi johtaa jopa kuolemaan. Nyt aina jos kuluttajalle tulee tämmöinen tilanne, että sähkölaitteen kotelo, joka avautuu tai särkyy, niin välittömästi se laite pitää poistaa käytöstä, koska sähköiskun vaara on olemassa. Sähkötarkastuskeskus on aikoinaan ollut sitä mieltä, että kyseinen termostaatti on turvallinen ja se soveltuu Suomessa käytettäväksi. Siksi termostaatissa on FI-merkki. Mutta ainakaan tätä termostaattia ei ole valmistettu FI-merkin edellyttämällä tavalla. Kyseisessä tapauksessa termostaattiin tehtävä lämpöhitsaus on epäonnistunut ja siksi takakansi on irti. Näitä Thermel-termostaatteja on myyty maassamme vuosikaudet ja niitä löytyy edelleenkin lähes kaikista sähköliikkeistä sekä tavarataloista, joissa on sähkötuotteita. Jos löydät kotoasi rikkinäisen termostaatin, niin poista se välittömästi käytöstä ja vie termostaatti sinne, mistä se on ostettu ja pyydä uusi tilalle. Tämän Thermel-termostaatin valmistajaa ei ole enää olemassa, koska yritys teki konkurssin vuosi sitten. Mutta jos viallinen termostaatti aiheuttaa vahinkoa, niin tuotevastuulain mukaan korvausvastuu siirtyy tässä tapauksessa tuotteen myyjälle. Ja nyt Kemiin. Kemiläinen Topi Alanärä on pettynyt parinkin otteeseen Nokian valmistamiin matkapuhelimiin. Edellinen oli Nokian 300 NMT-puhelin, josta luopuessaan hän vannoi, ettei Nokian valmistamiin puhelimiin enää sorru. Mutta kuinka ollakaan taitava myyjä myi hänelle Philips GSM-matkapuhelimen, joka on yllättäen myös Nokian valmistama. Paketin nimi vain on Philips. Ensimmäinen aavistus tuli vikojen yhtäläisyydestä. Tässä juuri tämä adapteri, joka työnnetään tuonne niin latausta varten. Tässä on, joka autoakusta lattaa. Tämä pannaan tulee tupakan sytyttimeen ja nyt sen pitäisi ladata. Ja se aluksi sitä tekikin. Mutta nyt kun tämä puhelin oli minulla siellä telineessä ja nostin tämän täältä, niin tämä anturi on, taikka tämä adapterin pää on tehty sillä tavalla, että se pääsee tekemään tämmöisen liikkeen useamman millin. Ja nyt kun mä otan tämän puhelimen käyttöön, niin kuten huomaatte, niin tämä adapteri kääntyy noin. Ja nyt jos mä annan tämän vierustoverille, niin se kääntyy toisinpäin. Ja tämä muutama liikkeellä vääntää täällä sisällä olevan sen tapin poikki, josta se lataus tapahtuu. Mä sitten ajoin paikalliseen Jyväskylässä Midareen, joka on Mopiran jälleenmyyjä ja huoltopiste. Ja siellä vähän niin naureskeltiin tätä muu asiaa ja sekin myönsi, että niitä viikoittain menee näitä poikki, näitä tappeja. Ja se tulee maksamaan aina se korjaus 400–500 markkaa. Ja mä sitten ihmettelin näin, että kun teillä on näin tiedossa tämä, niin miksi te ette ole puuttunut ja korjanneet tätä vikkaa, niin se vähän niin kuin myönteli, että jos on aika hyvä semmoinen taloudellinen etu heille, että näitä tappeita katkeilee tihiä ja että ei heti niin kuin ota kantaa tähän eikä lähde tätä asiaa viemään eteenpäin. Niin. Nokialla asiaan suhtaudutaan vähättelevästi. Huoltopäällikkö Esko Hoppania kertoo kyseisen vian korjauksien kuuluvan takuun piiriin. Siitä, mitä tapahtuu takuun jälkeen, hän ei halua puhua. Joka tapauksessa Nokialla on ongelma tiedossa ja luulisi osaamisen riittävän asian korjaamiseen. Olen päättänyt, että mä nyt kun takuaika on voimassa, korjautan tämän. Ja sitten perusteellisesti tutkin seuraavaa hankinnan ja vaihan tämän kyllä pois. Mutta saattaa mennä vuosia, että mä tulen niin Nokian tuotetta
tai näitä Mopiran tuotteita käyttämään, koska näissä on kaikissa minulla ollut. Mulla on ollut huono onni näiden myötä, että nämä ei ole pelannut. Moni kenkien kuluttaja on joutunut oppimaan kantapään kautta sen, että ostoksista on säilytettävä kuitti. Näiden ekokenkien ostaja joutui opettamaan anturoiden kautta. Vajaan puolen vuoden vähäisen käytön jälkeen kenkien anturat menivät poikki. Ihan tälleen näin. Kengät ostanut eläkeläismies otti yhteyttä ekokenkien maahantuojaan, mutta sieltä kerrottiin, että he eivät asioi suoraan kuluttajan kanssa. Valitus on tehtävä myyjäliikkeeseen ja siinäpä se ongelma olikin, kun kuittia ei löytynyt mistään. Ostaja itse on varma, että kengät ostettiin Helsingistä, Hakaniemestä, tästä liikkeestä. Mutta kun hän kävi esittämässä asian liikkeen omistajalle, tämä oli puolestaan yhtä varma, ettei heillä ole ollut tuollaisia kenkiä myynnissä viime touko-kesäkuun vaihteessa. Kenkäliike sai tätä mallia vasta syksyllä ja tämä vahvistaa myös maahantuoja Ekko Suomi osakeyhtiö. Sen toimitusjohtaja Flemming Nielsen toteaa meille toimittamassaan kirjeessä, että valmistenumeron perusteella kyseinen valmistuserä on myyty 80% Ruotsiin ja loputkin muualle kuin Suomeen. Maahantuoja ei ole kuullut, että ekkokenkiä olisi tullut laittomia kanavia pitkin Suomeen. Ei ole kuullut, mutta ei ehdottomasti kiistekään asiaa. Oleellistahan on kuitenkin se, että Ekko ei väitä, etteikö se olisi valmistanut näitä kenkiä. Miksi maahantuoja ei kanna vastuutaan edustamansa Ekko-kenkätehtaan virheistä? Ekko Suomi osakeyhtiö inttää vähittäismyyjän kuittia, ikään kuin tuo puuttuva kuitti voisi korjata pilalle menneet kengät. Eikä ihme, jos Kenkäliike Derbyn kuitti häviääkin, kun se on tällainen, ei liikkeen nimeä, eikä juuri mitään muutakaan selvästi näkyvää. Ei herätä ainakaan luottamusta. Anjalankoskelainen rouva osti käsikäyttöisen vihannesleikkurin ja hän kehui laitetta tuttavilleen. Niinpä yksi hankki leikkurin TV-sopista ja toinen Halpahallista. Laitteiden hinnat heittivät. Kodinkoneliikkeessä ja TV-sopissa leikkuri maksoi noin 200 markkaa, mutta Halpahallista laitteen sai 40. Laitteet näyttävät samanlaisilta, mutta ulkonäkö pettää. Ne ovat muuten samanlaiset, mutta terä Halpahalli-tuotteessa on 2 ja tässä TV-sopissa olevassa mallissa 3 metalliosalla. Halpahallit mainostavat laitetta sanoin TV:stä tuttu teholeikkuri. Halpahallin versiossa on kuitenkin vain 2 terää. Leikkurin käyttäjä tarvitseekin aikaa ja käsivoimia. Miltä tuntui laitteen käyttö kotitalousihmisen mielestä? Hengästyttää. Kyllä siinä voimia tarvii. Että just sanotaan tuon porkkanan kohdalla, se ei oikein osunut se terä siihen porkkanaan. Eli se meni niin kuin helpommin, mutta nyt kun se pääsi tekemään kunnolla työtä, niin kyllä siinä voimia tarvii. Millä laitteella tuon saman asian tekisi helpommin? Ihan tavallisella tämmöisillä teräksisellä pystyraastimella saa tietysti ainakin omenan hyvin kätevästi. Ja sitten kaalihan suikaloituu terävällä veitsellä. Jotkut käyttää juustohöylää siinä. Et sekin menee niin kuin helpommin näillä konsteilla kuin sitten tuolla veivaamisella, mutta kaikkein helpoin on sitten sähkökäyttöinen monitoimikone. Halpahallin mainoslause "leikkuri on helppo puhdistaa" on kaukana todellisuudesta. Laite kerää raastesilppua reunoille ja kannen alle. Laitteiden takuoikeudet heittävät yhtä rajusti kuin tuotteiden hinnat. Kannattaa olla tarkkana, mistä leikkurin hankkii. Tässä on maahantuojalta mahdollisuus saada varaosa. Tässä on TV-sopin myynnissä, sieltä ei ole tiedossa saatavissa varaosaa. Tässä ei ole mitään takuuta eikä tiedossa maahantuoja. Näihin ei saa näihin halpamyyntimalleihin mitään varaosia. Nykyisin laitteen valmistusmaata ei enää tarvitse merkitä.
Kuluttajan kannalta tuotteen valmistusmaalla ei ole suurta merkitystä. Pahin puute on se, että tuotteesta puuttuu valmistajan nimi. Myyjä vastaa kuluttajasuojalain mukaan, jos tämä on ostettu huoltoasemalta tai halpahallista, pitää olla kuitti, koska niitä myydään eri paikoissa, ja sitten valittaa myyjälle. Mutta siinäpä se ongelma on, että kun siinä ei ole takuuta, niin miten osoitat, että tämä olisi valmistusvirheinen, jos sattuu menemään rikki. Näin ollen käytännössä tästä tuskin voi valittaa yhtään mitään. Näistä samoista tai ainakin samanlaisista vihannesleikkureista puhuimme jo viime vuonna. Silloin eräs maahantuoja kertoi, että Suomen oli tulossa kontillinen, tai olisiko halu useampiakin kontteja näitä laitteita, ja hän ei suostunut niitä vastaanottamaan. Mutta ehkäpä joku on vastaanottanut. Ja sitten tarinaa videoalan monopolista. Maanlaajuinen videofirma Makuuni on vuokrannut jo viime lokakuusta lähtien videota 10 vuorokausihinnalla. Lisäksi tätä alennusmyyntiä on siivittänyt MTV:ssä pyörinyt räväkkä mainoskampanja, jossa viitataan rautakirjayhtymän monopoliasemaan videoalalla. Kuluttajan kannalta tällainen alennusmyynti on tietenkin mitä mainioin asia, mutta mitä tämän tarjouskampanjan takaa oikein löytyy? Rautakirjan tytäryhtiöiden Oy Euroopan Vision AB:n ja Finkino Oyn toimesta videofirma Makuuni asetettiin toimituskieltoon lokakuun alkupuolella. Mistä tämä johtuu? Selvä syy, minkä takia meidät asetettiin toimituskieltoon, ei ole koskaan oikein selvinnyt. Itse asiassa Makuunilla ja rautakirjayhtymällä on ollut nokkapokkaa jo useamman vuoden ajan. Ilmiriidaksi tämä kahinointi siis rojahti viime lokakuussa. Osapuolet syyttelevätkin toisiaan raskaimman mukaan. On eräitä maksuja ja eräitä muita epäselvyyksiä, joita ollaan selvitelty ja pyydetty selvitystä omistusjärjestelyistä ja eräistä tekijänoikeusasioista. Videofirma Makuuni on Rautakirjan omistaman videovuokrausketjun kotikatsomon suurin kilpailija monilla paikkakunnilla. Niin tässä on selvä yhteys meidän mielestämme. Dramatiikkaa lisää sekin, että Rautakirja on nostanut Makuunia vastaan oikeusprosessin muun muassa mahdollisista tekijänoikeusrikkomuksista. Makuuni taas on tehnyt tutkimuspyynnön kilpailuvirastolle otaksutusta määräävän markkina-aseman väärinkäytöstä. Omistussuhteet videoalalla ovatkin ratkaisevasti muuttuneet viimeksi kuluneen vuoden aikana. Rautakirjalla on aiemmin ollut videokasettien maahantuontia tytäryhtiönsä Euroopan Visionin kautta, ja vuonna 1994 yhtymä hankki itselleen CIC Finlandin levitysoikeudet sekä osti Finkinon. Näiden kauppojen jälkeen Rautakirjan osuus myyntivideoiden maahantuonnista on lähes 60% ja vuokravideoiden tuonnista yli 80%. Myös videovuokrauspisteiden määrää ajatellen Rautakirja on liikkeellään ja kioskeillaan ylittämätön ykkönen. Toisena tulee Makuuni noin 20 liikkeellään. Mutta miksi kilpailuvirasto sitten on kiinnostunut edellä mainitusta luvuista ja kuinka tällainen määräävässä markkina-asemassa oleva yhtiö pystyisi halutessaan vaikuttamaan esimerkiksi videoalan kilpailuun? Voi käydä niin, että toimitusehdot tälle määräävässä markkina-asemassa olevalle elinkeinonharjoittajalle on niin paljon edullisemmat ja se voi käyttää sitä ostovoimaansa saadakseen sellaisia etuja, joita näille muille ei sitten enää jää jäljelle muun muassa. No, miten tällainen määräävä markkina-asema sitten vaikuttaa kuluttajaan? No ei välttämättä suoraan mitenkään, että se on siitä kiinni, miten se määräävässä markkina-asemassa oleva elinkeinonharjoittaja käyttää sitä markkinavoimaansa, että jos se käyttää sitä neutraalisti ja tasapuolisesti veloittamatta monopolivoittoja, niin ei välttämättä mitenkään epäedullisesti. Mutta toisinkin voi käydä. No, kuluttajalle se merkitsee supistuvaa tuotevalikoimaa ja lisäksi ilman kilpailua hintataso saattaa nousta minkälaiseksi tahansa. Rautakirjan omistama Finkino ei siis toimita enää uusia elokuvia videofirma Makuuniin.
Mutta siitä huolimatta Finkino ilmoittelee lehti-ilmoituksissaan, että sen maahantuomia videoita voi vuokrata Makunista. Tästä asiasta videofirma Makuni onkin tehnyt kantelun markkinatuomioistuimeen. Markkinatuomioistuimen mielestä Finkino ei saa jatkaa enää valheellista ilmoittelua lehdissä. Ja jotta asia menisi paremmin perille, niin markkinatuomioistuin on asettanut päätökselleen 100 000 markan uhkasakon. Tämän erän voitti siis videofirma Makuni. Mutta lähiaikoina selviää, onko kilpailuviraston mielestä Suomessa videoalan monopoli vai ei. Eli jääkö kuluttajalle valinnan mahdollisuuksia videoelokuvien tarjonnassa? Television Nicam kaksiäänijärjestelmä mahdollistaa stereokuuntelun sekä tarvittaessa ohjelmien kaksikielisen selostuksen. Yleisradion ja mainostelevision kanavilla järjestelmä on ollut käytössä jo muutaman vuoden. Valtaosa uusista vastaanottimista sisältää Nicam-valmiudet. Pääkaupunkiseudun kaapeli-TV-yhtiö on vuoden vaihteessa siirtynyt sekin Nicam-kauteen. Sen maksullisia taivaskanavia voidaan nyt kuunnella stereona. Ongelmana ovat vain HTV:n kotipäätteet. Suurin osa niistä on vanhaa mallia, joka ei Nicam-stereota läpäise. Siitä syystä Ylen ja mainostelevision Nicam-lähetyksien katselu ja kuuntelu vaatii erillisen kaukosäätimen, koska niitä ei ole voitu kuunnella tuon vanhanmallisen kotipäätteen kautta. Mutta teillä on kuitenkin nämä järjestelmään kuuluvat kotipäätteet on suurilta osalta sellaisia, jotka eivät läpäise tätä Nicam-stereoa. No suunnilleen 60% laitekannasta on sellaisia, missä tätä ominaisuutta ei vielä ole, eli kaikki vanhemmat. Mitäs iloa asiakkaalle on sitten semmoisesta stereoäänestä, joka ei tule läpi? No jos asiakkaalla on stereo-TV tai kytketty stereoiden kautta tämä ääni muuten, niin silloin täytyy tulla vaihtamaan laite uuteen malliin ja sillä sen ominaisuuden sitten saa hyödykseen. Saako se maksutta vaihdettua? Ei, se vaihto maksaa 180 markkaa. Mutta sehän on vuokralaite, minkä takia sitä pitää maksaa? No meidän hinnoittelu perustuu sellaiseen toimintamalliin, että kun laitekanta uudistuu kuitenkin kaiken aikaa, joka vuosi tulee uusia ominaisuuksia laitteisiin, niin tämä sinänsä ei vaikuta hintaan. Ja tarkoitus ei ole, että aina kun tulee uusi ominaisuus, niin kaikki laitteet vaihdettaisiin, vain ainoastaan ne, jotka sitä tarvitsevat. HTV ei kuitenkaan aktiivisesti markkinoi uudistustaan, sillä verkossa on arvattavasti runsaasti asiakkaita, jotka haluaisivat vaihtaa kotipäätteen uudenlaiseksi. Jos teille tulee uusi asiakas, niin hänen ei tarvitse sitä 180 maksaa. Eikö se ole pieni epäloogisuus? No ehkä se voidaan kokea vääryydeksi, mutta tietysti uusi asiakas saa sellaisen laitteen, jota nykyisin valmistetaan. Ja se tulee sitten siinä automaattisesti. HTV asettaa siis vanhat asiakkaansa huonompaan asemaan vaatiessaan erillisen maksun vanhanmallisen kotipäätteen vaihtamisesta uuteen. Kuluttajan kannattaa silti kysellä ilmaista vaihtomahdollisuutta. Tuo 180 markan vaihtoraha ei olekaan aivan ehdoton, vaan liittyy ylimenokauteen, jolloin vanhoja kotipäätteitä on varastossa liikaa ja uusia liian vähän.